Moi kaikki katselijat ja kuuntelijat. Jos mä näytän jotenkin tosi punaiselta just nyt, se on, koska mä juoksin tänne. Mä olin melkein myöhässä ja mä en kehtäisi olla myöhässä meidän tota kunniavieraan äh, takia tänään. Meillä on vieraana Kari Hautamäki. Tervetuloa Kari. No kiitos. Kiitos, että tulit tänne. Sä Tosi mielenkiintoinen tyyppi. Öö, itse asiassa mä sanoin eka kuuntelijoille vaan se, että jep, tällä kertaa taas Isak vaan täällä. Viljam ei valitettavasti päässyt tällä kertaa. Se on joku, mä en tiedä, Samuel, joku uimamerkki tai jotain, joku uimamerkki koettaa, joku tämmöinen, en muista mikä se syy Mutta <skurin> <oli. sarikin> tsemppiä Viljamille. <sarikin> en muista mikä se syy oli tällä kertaa, mutta <sarikin> Jota, <mitkä t> <sarikin> Jota, <skurin> minä täällä tällä kertaa, ja meillä on vieraan, kuten sanoin, Kari Hautamäki, sä oot ensihoitaja, ollut ensihoitaja Suomessa, öö, nykyään ensihoitaja Tukholmassa Ruotsissa. Hmm. Oot kirjoittanut kirjan Etsinä vielä kuole, vielä suluissa, jota mä en valitettavasti ole lukenut pahoittelen siitä, mutta se tarkoittaa, että mä pääsen kysyä sulta hyviä mielenkiintoisia tyhmiä kysymyksiä. Ei, joo, tänään. joo, kyllä. Ja, ei haittaa, että et ole lukenut. Ja, tota, niin tosiaan pitää paikkaa se, että ja, sanotaanko vähän reilu 10 vuotta, 12-13 vuotta Suomessa ollut töissä ja kolmisen vuotta sitten lähin – Ruotsiin tienaa vähän isompaa rahaa ja sillä tiellä ollaan edellä. niistä Ruotsin kokemuksista tosiaan se kirjakin sitten kirjoitin. Jep. Et sä oot tällä hetkellä, äh, susta ihan niin alun perin, sä oot siis syntynyt Ruotsissa kuulemma Jeevelessä. Joo. Äh, eli sä oot ruotsin suomalainen. No virallisesti joo ja ruotsin suomalainen ja tota, niin maistraatin kirjoissa Suomessa sitten niin, äh, Mamu Okei. Okay. <laughs> Onko se näin? Ää, ihan tänne, ja vira, virallisesti niin mä taidan olla paluumuuttaja, koska tota, niin, ää, se, menee, se menee tosiaan noissa maistraatikirjoissa silleen, että mä olen palannut, ää, koska mä olen syntynyt muualla mm. ja palannut sinne niin esiisien maahan, niin silloin mä olen paluumuuttaja. Mutta jos mä olisin syntynyt Suomessa, muuttanut Ruotsia ta tullut takaisin Suomeen, niin mä olisin vaan niinku suomalainen, joka tulee takaisin, Mutta tota, niin, mä olen hauta asti niin paluumuuttaja virallisesti. Okei. Okay. – Paitsi tosin, nyt mä asun virallisesti Ruotsissa, että nyt mä oon vaan niinku pois muuttanut. Sä oot niinku tupla paluumuuttaja. <laughs> Joku päivä varmaan taas niin tuplasti <laughs> pamu. Kyllä. Mut jännää, koska sä elät kahden ö, kulttuurin välillä. Kaksi maata, jotka on ollut historiallisesti tosi läheisiä. Mm. ja Jaakso Finland-Svensk, mä oon mä niinku toinen osa sitä. Tämän Suomen puoleista ruotsalaista kulttuuria yeah. jollain tavalla. Ja mä en tiedä, onko meillä molemmilla ehkä eri tavalla, mutta kuitenkin jonkunnäköinen niin tietoisuus siitä, että ollaan tavallaan tätä, mm. mutta sitten myös jotain, samalla jotain erilaista. Miten tämä on sulla näkynyt? Äh, joo, tota niin... Joo, tästä pääsisi aika syvällisiinkin, syvällisiinkin keskusteluun. Aloitetaan siitä, että mä, mä oon ihan samaa mieltä, että meillä varmasti on molemmilla niin kuin hieman erilainen näkemys ja kokemus äh, tästä suomalaisuudesta joo. Äh, niin kuin Suomessa. Mä voisin sanoa niin kasvilla, joo. joo. Ja sitten myös hieman, mä huomaan, mulla on Suomen ruotsalaisia kollegoja myös niin sitten taas heidän kanssa kokemukset ruotsalaisuudesta tai ruotsi, ruotsalaisista ja ruotsalaista kulttuurista, nekin poikkeaa hieman. Joo. Että tota, niin, mutta... Sanotaan, mun ruotsalaisuus ei ole, ei ole ruotsalaista, vaan suomalaista. Joo, Mä joo. mun ruotsalaisuuden suomalaiseksi, Kyllä. On, tai siis suomen ruotsalaisuuden suomalaiseksi, joo. On tosi outoa. Joo, ja se, se tota niin, mäkänen on... Itse en ole, Pysty siihen hirveästi ottaa kantaa. Vaikka mun oli lähtöisin Vaasasta, eli niin sanotusti Suomen ruotsalainen ah, mutta hän oli taas sitten siltä puolelta katua Vaasassa, jossa oli kiellettyä puhua ruotsia. Eli tota, mm. niin siellä oli, mä muistan tarinoita, että se kertoi, että joka lauantai kello 16 oli sovittu. Äh, tämmöset, äh, niinku sovitut tappelut Jep. tietyn lyhtypylvään alla niinku ruotsinkielisten kanssa. Et se, hän oli aina niinku, henkeä ja vereen, ei vain suomalainen, mutta että, niinku, et suomen kieli myös. Mm. Mutta ähm, mut et onhan se vaikuttanut, eihän mä ikinä ollut ruotsalainen. Niinku, vaikka mä olen siellä syntynyt, niin jo nimi paljasti, että mä en ole y täysin 100 prosenttia yksi mm. heistä. Ja tota, niin, ä, sitten kun me tultiin tänne, niin, ja varsinkin Lahteen, jossa perinteisesti siellä ei kukaan puhu ruotsia, niin, tota, niin kyllä mä oon niin ulkopuolinen aina ollut, jo, vähän mm. edes. Että tota, niin, olisiko tilanne ollut eri hieman, kun me muutettiin Suomeen, niin jos me oltaisiin muutettu Vaasaan esimerkiksi niin se o, voi, olisi voinut olla vähän niin kuin isempi pumppi. Mutta tota, niin kyllä semmoista sekä Suomessa että Ruotsissa niin tietynlaista ulkopuolisuuden tunnetta on kyllä aina ollut mukana. Ja, mutta rehellisyyden nimissä niin mä en välttämättä koe, että se on ollut hirveä nyt jälkikäteen, nyt aikuisena, niin välttämättä kovin huono asia. niin. Että sitä on ehkä niin kuin oppinut tulemaan toimeen Vähän pienemmällä lössillä. – Niin, se on ja, hyvä. kyllä. Mitä tota, toi suomalaisuus Ruotsissa tai suomalaiset Ruotsissa? Sähän mm -hmm. olit osa, tai mä voisin olettaa, teen oletuksen sun perheestä, mutta että mm -hmm. olitte jollain tavalla mukana siinä, siinä suuressa maahanmuutossa tai siinä suuressa mm -hmm. niinku, muuttoaallossa. Tähän et, et, niinku, tiedettiin Ruotsissa myös mm -hmm. ja silloin. Vaan siis Suomi on ollut osa Ruotsia jo aikoinaan ja Suomen niin Ruotsin historiassakin on monta suomalaista henkilöä. Mm. Että ei se sinänsä pitäisi ainakaan olla ihan täysin tuntematonta, mutta kuitenkin se oli käsittääkseni eka kerta, kun tulee niin paljon Joo. kerralla. Joo. Niin mitä se muutti? Minkälainen ilmapiiri oli Ruotsissa silloin? Miten ylipäätään, jos näin voi sanoa, suhtauduttiin suomalaisiin? Mm, huomattavasti huonommin kuin tänä päivänä. Okay. Eli tota, niin, äh, Faija oli syntynyt 4.8 ja heti armeijan jälkeen lähti, eli joskus 6, 8, 6, 7 niillä paikkeilla, niin lähti Ruotsiin sitten. Ja sille, niin kuin sanoit, niin silloinhan lähti niihin aikoihin niin ihan pirusti porukkaa. Ja lähti paljon jengiä. Älyttömästi. Ja harva itse asiassa tietää Ruotsissa ja Suomessakaan, että meitä on melkein 800 000, 780 000 suomalaista Ruotsissa. me ollaan ylivoimaisesti niin kuin suun, suuri minoriteetti. Ja me ei olla mekään siitä pidetty mitenkään hirveästi meteliä, niin että me halutaan, niin kuin, aina mitä me ollaan haluttu, niin suomenkielisiä kouluja, media. Et Suomi on kyllä, niin kuin, sehän on virallinen minoriteetti siellä. Mutta eikö sekin ole aika hiljattain? Joo. joo sekin on muutama vuosi sitten. Joo, ja se on todennäköisesti tämmöinen poliittinen paine, mm. koska on näitä muita, Arabia ja kaikki muu, niin okei, okay, annetaan noille suomalaisillekin niin, jotain. Niitä on 800 000, ne voidaan jotenkin teeskennellä, etteikö tämä Että et, niin? niitä on olemassakaan, <laughs> joo. Yep. Mutta tota, niin, miten sitten suomalaisi on suhtauduttu, niin kyllähän aina on ollut vähän p kanssa. Että se oli sitä mm. niinku köyhempää porukkaa, jotka tuli niinku töihin. Ja tota, niin, se on, se on, valitet, se on hirveän valitettavaa, koska tota, niin – mehän ollaan hyvin suurilta osin yhtään vähättelemättä niin pidetty pystyssä sitä maata, rakennettu sitä maata. Et mullakin on yksi ö, kollega, joka on 70-luvulla, se on vähän mua vanhempi, niin koko lapsuutensa on ollut siellä Södetelissä, joka on niinku lah, melkein lahekokoinen, melkein 100 000 asukasta. semmoinen vähän kuin niinku esikaupunki. Niin, sano suoraan, että ilman suomalaisia koko kaupunki ei olisi olemassa. Että niin sitä pyöritettiin suomalaisten niin kuin, työvoimalla ja mm. rakennettu koko kaupunki. Ja eikä se ole vaan söönyt, niin kuin mä sanoin, että melkein 800 000 niin suomalaista on levittäytynyt ympäri koko maan, maa, maahan. Mutta se, se on ollut perinteisesti silloin mm, semmoista just tehdastyöläisyyttä, joka on aina koettu totta kai vähän ei niin konttorihommiksi niin. Niin siistiksi. Nyt ollaan sitten kollegoiden kanssa puhuttu, että nyt tulee se uusi jännerahuun, että ennen Suomesta tultiin tehtaisiin töihin ja näin poispäin. Nyt ne tulee kaikki sairaaloihin. Yep. <laughs> <laughs> se on muuten totta. Niin, tästä puhuttu Suomessa paljon. Tota, <coughs> mites tota, kun puhutaan maahanmuutosta ja kulttuurin sulautumisesta, niin puhutaan tosi usein vähän niin kuin me tässä niin poliittisesti, mm. että, niin kuin, tai niin kuin, työmarkkinoista ja tämmöisestä vähän enemmän ehkä kovista arvoista, mutta vähemmän tai tosi harvoin puhutaan, tai ainakin mun liian vähän puhutaan siitä sosiaalisesta, että kuinka niin kuin vastaanottavainen yhteiskunta on sosiaalisesti ottamaan joku tyypin porukoihin sisään. Koitsee, että oli semmoista niin kuin, eroa kansan välillä, eihän niinku jengin välillä, ihmisten välillä. Että ruotsalainen yhteiskunta oli jotenkin niin kuin, siihen oli vaikea päästä sisään, jos ei ole ruotsalainen. Joo, eli tota niin – niinku mä sanoin, äh, että tänä päivänä on isempi pumppi. Joo. Mutta kyllä sen silloin tosiaan lapsenakin – lapsena jo huomas. Että, ja mikä mun mielestä on – tosi omituista, että lapsena jo huomassa, sen, koska eihän Joo, niin perinteisesti laps, lasten pitäisi niin välittää ns. -ras, niin, sanotusti rasismista yep. tai eri kielistä. Ja Mä huomaan esimerkiksi sen nyt, että mun, mun tytär puhuu flyttonte niin Venäjää myös. Okei. Okay. Ja tota, niin, ei heillä ole ollut minkäännäköisiä ongelmia, niin kuin, että yksi osaa puhuu venäjää, toinen arabia, niin kuin Eskarissa tai nyt menee syksyllä kouluun, niin mä oon ollut tosi iloinen siitä, että ei jo ole tullut tämmöisiä niin klikkejä ja omia, omia kuplia. Et selkeästi niin ehkä, ehkä nämä niin seuraava sukupolvi, niin on vähän easy pumppi tämmöisissä asioissa. Mutta joo, siis jo silloin lapsena huomasin koulujas, että mulla noin muuten ei olisi ollut ongelmia – mutta kun nimi paljasti. Mm. Että se, se paljasti, että hetkinen, kuka saa oot ja mistä sä tuut ja näin. Ja kyllä siitä tuli ongelmia. Ei siitä pääse yli eikä ympäri. Että, ja jos ei aina niin kuin nyrkkitappelu tai, tai tämmöisiä, niin, niin, niin jo pelkästään se, että mistä sä tuut ja mm, että sä et ole ihan täysin me. Et, äh, ja sitten se koko ryhmä katsoo sinua äh, vähän kysymysmerkki kasvaa, joo. On, joo, ja sitten mikä, mikä tässä on, hämärää, että vielä 90-luvulla, sitten ei ole siis pitkä aika, niin Ruotsissa oli koulu valtion, valtion niin tukemana, siis se oli laillista niin sanotusti, tiedän, en tiedä voiko se olla diskriminaatiota vai miksi sitä mainitsis, mutta kouluilla oli oikeus kieltää La lapsia, niitä koululaisia kotiin ja koulumatkalla puhumasta äidinkieltä. Se oli kiellettyä ruotsi. Miten <coughs> se voi olla Miten voi? Ja täh, tästä ei puhuta. <coughs> tästä ei puhuta. Ja tämä ei aiheuta minkään näköisiä, niin että, et hetkinen, mitä, mikä maa se ruotsi sitten on kuitenkin onkaan. Että niin pari 30 vuotta sitten niin lapsia kiellettiin puhumasta koulumatkalla omaa äidinkieltä. Ja oliko tämä siis joku Yhden opettajan keksintö tai yhden ei, niitä oli, vaan. Niitä oli kouluja, kouluja ympäri Ruotsia, wow. jotka, jotka harjoitti semmoista politiikkaa. Ja se, se oli niin kuin tiedossa ja, ja silloin on ollut myös niin kuin valtion siunaus siihen. Hmm. Ja suomalaisia kiellettiin puhumasta suomea koulumatkalla. <laughs> niin kuin, mitä he... Ja jos ei se niin kuin edesauta semmoinen politiikka, niin kuin rasismia hmm. sitten... Et, Ruotsalainen lapsi katsoi, niin totta he, hemmetissä se on, että kun ei noilta kielletä oman äh, ton kielen puhuminen, mm. niin kai meillä on sitten varmaan oikeus niin kuin kieltää niiltä vähän sitä sun tätä tai kohdella just vähän silleen, että mm. ne ei oo meitä. Joka johti sitten siihen äh, niinku munkin osalta, että koska mä sitä vaistosin, niin mähän tosi lahjakkaasti unohdin suomen kielen että sitten kun me tultiin Suomeen, niin mähän vedin kolme vuotta putkea äidinkielestä tehtoon. Mä tietysti kesälomat piirtelin jotain A- ja b kirjaa ja mua äänestettiin pirusti, mutta tota niin, että kun lapsella on se tarve kuulua johonkin, niin se alkaa sitten kompensoimaan omaa tekemisiä ja niin kuin tekemään sellaisia asioita, että se, se niin kuin, ja mulla se liittyy siihen, että mä unohdin sitten tosi lahjakkaasti suomen kieleen. Mä muistan tänä päivänä, mä tiesin, että me ollaan muuttamassa Suomeen. Jostain syystä tämä on jäänyt mieleen. Me istutaan keittiössä mutsin kanssa, ja mä kysyn mun mutsilta, että mikä on tiikeri suomeksi? Ja se on melkein sama sana, tiikeri, hmm. tiker. Mutta mulla ei ole mitään käsitystä, mikä on tiikeri suomeksi. Et niin lahjakkaasti mä olin sen unohtanut. Wow. Joo. Tämä on tosi jännää kuunnella, koska siis yleensä kun puhutaan syrjinnästä ja semmoisesta mm. inklusiivisuudesta, integroitumisesta, niin. Ö, Jotenkin puhutaan semmoisesta, että jos sitä ei tapahdu, niin yleensä ne on isoja juttuja, joku kiusaa mm. jotain tai joku tappelee jotain vastaan tai joku huutaa joku niinkun, haukkumasana jollekin toiselle tyypille. Mutta sehän voi olla ihan pieni asia tai mm. jatkuva sarja pieniä juttuja. niin Se voi jopa olla osa jengiä, se voi olla jopa kaveriporukka. Mm. Ja jopa siinä kaveriporukassa sulla ta saattaa tulla vahva tunne siitä, että ja. sä et oo. Ja tämän mä oon huomannut vasta myöhemmällä iällä, kun on jutellut ihmisille ja. erilaisista taustoista, niin tajuaa se jotenkin alkaa näkemään sitä, että A. Joo. Jos tota näkee kymmenen kertaa päivässä, niin kyllä se alkaa ke vaikuttamaan. On, on, on. On. Ja tota niin, on ollut vähän jännä. Mä oon huomannut tämän kirjan myötä, kun oon antanut haastatteluja ja näin poispäin, laittanut johonkin someen, leikannut jonkun pienen pätkän mit, asioista, mitä mä oon sanonut ja näin, niin on tullut kommentoijia ja seuraajia Aika niinku sieltä ekstreme oikeistosta. Joo. Ja että niin kuin voisin kuvitella, että ihmisten äh, osan korvissa mun sanomiset voi kuulostaa aika niinku vastasilta ja tämmöisiltä. Mut kun se ei ole sitä, hitto, mä oon itse maahanmuuttaja, paluumuuttaja Suomessa. Mä en ole, mä oon puoliksi jotain muuta kuin suomalainen ja tota niin muutenkin ja – Mä olen nähnyt sen kuinka, ja kokenut sen vielä tänäkin päivänä, miten esimerkiksi Ruotsin valtio harjoittaa semmoista niin kuin aika sniikkiä Joo. rasismia. Niin mä olen kaikkea muuta kuin rasismia kohtaan Mä kokenut sitä. Mä, mä en missään nimessä, mutta mä myö, myös pystyn ehkä niin kuin omien kokemusten kautta sanoa, että niin tämä ei ole hyvä. Tämä on tämmöinen niin hallitsematon vähän niin kuin mitä Ruotsi on tehnyt. Otetaan kaikki ja sitten unohdetaan. Se unohtamiskohta mm. on se, sitä semmoista niin sniikkiä rasismia. Joo. Mä halusin itse asiassa puhua mm. tästä. Me päästään kohta siihen. Me hypätään eka sun ensihoitajatarinaan ja vähän konteksti tähän ympärille. Mutta joo, joo, hyvä. Mä, äh, mä, arvelinkin, että tätä kautta me päästään näihin aiheisiin. Joo. Puhutaan mielellään tosta. Eli siis Sähän, oot, syy miksi sä otit Tonen esille Marvelisen on se, että koska sä oot Tukholman lähiöissä ensihoitaja. Sä, sä, oot yksi niistä ihmisistä, jotka on nähnyt eniten Joo. varmaan sitä, no siis väkivaltaa, mm. kuin kun, kukaan muu. Mä, mä en tiedä missä sä asut, sun ei tarvitse kertoa sun osoitetta, mutta tota... Butchirkassa. Sä mä asun Butchirkassa? Okei, okay. mä, mä, mä sulaudun sinne oikein. Jotenkin <laughs> <laughs> mä rakastan parra, parrakin, on vähän easempi pumppi. <laughs> Okei, okay, no mut sit sä oot kaiken keskellä, jos sä asut Butchirkassa. <laughs> Okei. Okay. Sehän on vanha suomalainen lähiö, eikö vaan? Joo, joo, kyllä. Ja nykyään vähän muuta. Joo, Butchirkassa on, ne on järkyttäviä ne... Uh, sanotaan, ne, ne mittasuhteet tuu mm. Että on vain yksi lähiö. Mm. Se on 100 000 ihmistä. <laughs> 70 prosenttia on jotain kaikkea muuta kuin ruotsalaisia. Joo, Joo. kyllä. Mutta ensihoitaja. Susta tuli Joo. ensihoitaja tota, öm, vähän vahingossa kuulemma. Joo. Joo, se, se, ei ollut tarkoitus. Ei, ei, ei ollenkaan. Ei, eli tota, niin mä en ole ikinä elämässäni haaveillut Uh, niin poliisin palomiehen tai ensihoitajan hommista. En muista, että vanhemmatkaan olisi mulle mitään semmoisia leikkiautoja ostanut ja näin poispäin. päin. Uh, mä, mä, olin aika vilkas lapsi ja sitten tota niin, uh, vanhemmat koki, että parempi laittaa kaveri urheilemaan. Et se, mä karkasin jo esikoulussa. Mun mielestä oli hauskaa, että mä karkailin päivittäin että se oli semmoista kissahiirileikkiä poliisin kanssa, että kuinka pitkälle mä ehdin ennen kuin poliisi taas löytää. Mm. Ja, ja, ja tota, niin sitä, sitä energiaa piti päästä sitten purkaa. Ähm, niin ne pisti mua urheiluja näin. Mä pelasin sitten lätkää ja foodista äh, Ruotsissa ja slalomia laskin. Sitten tultiin Suomeen, kokeilin kaikkia niitä lajo, lajeja, mutta tota, niin motivaatio äh, katosi aika nopeasti. Mut sitten myöhemmin, vähän myöhemmin niin Mutsi vei mut noihin Ja tota niin se, se tuntui heti niinku mukavalta ja omalta lajilta ja sitä sitten jatki, jatkettiin ja aika nopeesti pääsi niinku näihin kansa, kansallisiin valmennusryhmiin ja nuorten maajoukkueet ja nää ja tota niin... Se oli hyvä, nyt jälkikäteen ajateltuna, niin hirveä etuoikeutettua mm. elämä. Et armeijankin sai sitä myötä käytyä. Jotenkin sulla on tosi mäkihyppäjä nimi. Mä en osaa selittää. Jotenkin... Ää, se on Matti Hautamäki. Niinpä? Joo, mutta en joo. ole sukua. Ei, me okei, ei okei, ole mitään okei. sukua. Mutta kun sun nimestä heti tulee mieleen, että toi sopisi mäkihyppäjä. Kyllä, kyllä. Mutta joo, siis niin kun on saanut paljon hienoja kokemuksia reissata ympäri, enimmäkseen Eurooppaan, mutta maailmallakin ja näin poispäin. Mutta sitten pari viimeistä vuotta oli vähän huonompia motivaatioita. Alkoi niin se kova kilpailu maailmalla, kova kilpailu joukkueen sisällä. E reenit oli, mä en nyt tiedä miten esimerkiksi yhdistetyn maajoukkue tänä päivänä reenaa, mutta kyllä mä väitän, että me, me vedettiin niin kuin ihan HC-juttuja silloin. Mm. Kaikki alkoi vähän painaa ja, ja se semmoinen tavallaan, niin kuin, Urheilu, liikkumisen ilo, urheiluilo, niin katosi ja voi vähän huonosti siinä pari vikaa vuotta. Niin alkoi sitten maistua alkoholia aika hyvin. Ja tota niin, niin sitten yhdet kisat, niin tämä perinteinen, että niin ennen, ennen kisoja, niin käydään yksi tai kaksi kaljaa ottuna niin edellisenä iltana. Ja sehän ei jäänyt siihen, että aamulla vielä juotiin vodkaa. Ja mä en muista tänäkään päivänä, miten mä oon sinne torniin päässyt vaikka seuraava aamu. Mut, mun ensimmäinen ajat, niinku muistikuva, että mä istun siellä puomilla. Et, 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 niinku, mä, ei, en voi alas, sulla, mä en voi kävellä alas. Sulla on takana bender, on, niinku, koko yö. oletko sä, sä, sä nukkunut tuntikaan. No pari tuntia okay. maksimissa, maksimissaan. Niin, niin, mutta ihan jurissa. Ihan jurissa, joo. joo, joo. Ja mä ajattelin, että kun en mä kehtaa kävellä oh oh, alas, pakko okay. hypätä. <laughs> no vähän levisi sinne jätkät, jotka näki sen sivusta, kaverit. Niin no, Sä nyt... hyppäsit. Joo, joo, joo. Se hyppäsit jossain, siis ihan, ihan seipäissä. Kännissä, joo. Ja tota niin, kaverit, kaverit sanoi, että mä... se oli justiinsa sen näköistä, että mä olin kännissä. Että ei vaan niinku kaveri jaksanut pysyä pystyssä. Ja... Oh, oh. Sitten tulin tuo ambulanssi noukkimaan ja toi sairaalaa verikokeet, niin reilu puolitoista vielä veressä. Siitä tuli sitten kilpailukielto, koska se on kielletty mäki. Kaikki mm. beta-saltti, niin kuin tuosta rentouttavat, okay. johon lasketaan alkoholin mukaan. Mutta sitten oli heitetty vähän vitsiä, että just kun oli se pari vika-vuotta vähän huonompi motivaatio, niin vähän useammin sitten ambul ambulanssilla tuli menty sairaalaan. Ja jätket sanoi, että tuosta niin tosta, tosta ambulanssilla matkustamisesta voisi saada mm. jo rahaa. Mulla on kilpailukielto päällä, mä en tiedä yhtään mitä mä tekisin elämällä. Ja sit mä oon ainut ajatus, että no ainakin siellä on naisia siellä koulussa. Mm. Sitten mä laitan paperit ja tota niin, pääsin ja sillä tiellä ollaan. Nice. – nyt sä oot tehnyt sitä vuodessa, sä oot jopa kirjoittanut kirjan siitä ja yeah. sä oot päässyt podcasteihin joo, puhumaan et... tästä sun duunista, joka oli täysvahinko. – Joo, ei oo silloin, jo. en olisi osannut arvata silloin, kun lähdettiin niille kaljoille, että tämä pääti, <laughs> mutta ihan hauska joo. Voisi nice. se huonomminkin mennä. – Mua kiinnostaa puhua ensihoitamisesta vähän ennen niin kuin hypätään joo. noihin tuota ruotsihommiin, koska Mulla on tosi henkilökohtainen. Mä toivon, että ihmisiä kiinnostaa tämä, koska mua kiinnostaa tämä paljon. Mä olin siis Intissä, puolustusvoimissa, mun varusmiespalveluksessa. Mä, varus mä äm, mikä se sana on? Valmistuin sieltä. Tai siis mut koulutettiin siellä lääkintäaliupseereksi. Eli siis jollain tavalla ollaan vähän ehkä harjoiteltu, sa samanlaisia hommia kuin siinä. Joo, joo. Niin mä haluaisin tietää, että minkälaista se on. Minkälaista se... Äm, ensihoitajan duuni on, mitä taitoja siihen kuuluu, mitä ominaisuuksia siihen tarvitaan ja mm. m mitä on semmoisia asioita, mitä sä päivittäin käytät? No, kyllä mä, kyllä mä niinku näkisin, että siinä on kaksi kolme semmoista niinku tärkeältä. On päätöksentekokyky, stressi mm. jonkunnäköinen stressisietokyky, mm. joka ne menee vähän käsi kädessä että myös se, että sä niinku uskallat tehdä niitä päätöksiä, niin silloin, silloin sun täytyy sietää sitä stressiäkin ja ottaa niinku vastuun niistä omista päätöksistä. Ja sitten totta kai sosiaaliset taidotkin. Joo. Toiset on niissä parempia, toiset vähän huonompia, mutta tota, niin, olen huomannut, että tämä seuraava sukupolvi, nuorempi sukupolvi, nämä pari, kaksi vitosta, jotka nyt, nyt valmistuu koulusta ja näin, niin ne saattaa olla taidoiltakin vähän lunkimpaa ja parempaa porukkaa. Okei, no hyvä kuulen noin. <laughs> joo, no oikein, osa osaa puhua ihmisille. Joo. Ne ei ole pelkästään ollut tietokoneen edessä koko elämäänsä. Ja ne ei No joo, ja sitten niinku, en mä tiedä, perinteisesti se, joka ehkä niinku hakeutuu vaikka ensihoitajaksi mm. opiskelemaan, niin ää, en mä tiedä, ne ei nyt välttämättä peritesti, mitä niin kaikkein eniten niinku tietokoneella istuvia, ja mm, porukkaa ole. Mutta tota niin... Kyllä, mä näkisin, että mä, ne kaikki tämmöiset kädentaidot ja niin kuin hoitotoimenpiteet, että ne oppii kyllä sitten niin kuin ajankin kanssa, mutta että niin kuin henkilökohtaisista niin kuin vahvuuksista ja ominaisuuksista, niin liputtaisi just tämmöistä stressisietokykyä ja uskallusta tehdä niitä päätöksiä. Että, se, että jos ei kukaan siellä kentällä tee niitä päätöksiä, niin se homma ei etene mihinkään. Mm. Joo, melkein opetettiin tota että et joka ikinen päätös käytännössä, minkä sä teet siellä teltassa, missä ikinä sä oot tekemässä, mm. että sulla on epätäydellinen määrä informaatiota. Sulla on Joo. aina tietty rajallinen määrä informaatiota, mutta sulla on mm. muutama sekunti aika tehdä jotain. Joo. Niin sun on pakko tehdä jotain. Ja sekin on parempi, kun ei tosiaan tekisi mitään. Just, että ne. Niin kuin, että just se, että niin kuin, niitä teet päätöksiä, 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 niin se homma etenee kuitenkin. Totta kai, niitä tulee tehtiin vääriäkin päätöksiä, mutta me ollaan ihmisiä. Ja eikä se aina tarkoita niin amerikkalaisessa leffoista, jos sä teet jonkun väärän päätöksen. Että se on täys tuho heti, että kaikki mm. räjähtää ympärillä yep. sen jälkeen. Että niin kuin, jos tulee tehtyä vähän väärin päätöksiä, niitä varmasti niin kuin useimmiten pystyy myös vähän sitten korjailemaan ja tehdä uusia. Sen, niin kuin sen, kun se tilanne jatkuu, niin tehdä uusia. Ja niin, näinhän se pitää tehdäkin. että tota, niin, Kun paikalle tullaan, niin aloitetaan just näitä ensiarvioita. Mm. Puhutaan tästä. Uh, Intis on ollut uh, puolustusvoimissa nyt uh, aika hiljattain tullut aika vahvana tämä c a, b, c Joo, mulla on Joo. tuputettu C-A-B-C, mutta mä en ikinä unohtaa sitä. Joo, just näin. Ja äh, aikaisemmin ensihoidossa ollaan puhuttu niin kuin a b äh, alkuun se ABC, mutta tähän on tullut se pikku C, eli niin kuin suuret... Catastrophic mm, hemorrhage. Just Joo, näin, verenvuoto. Kyllä, että jos ei mitään, mutta ensin ne ja sitten aloitetaan tämä Airways Breeding Circulation. Ne, Ja, ja teillä on sama siis? Meillä on sama. Meil on ihan sama? Aivan sama. Okei, okay, Ja tämän. sen takiahan niinku ensihoito on kiva, että eihän se ole mitään salatiedeitä. Se on niin. hyvin yksinkertaista toimintaa. Airways Breeding Circulation, ta, äh, mikä tämä D, mikä se on englanniksi, mutta siis tajunta. Niin. Ja sitten E, tämä Exposure, niin Otetaan vähän vaatteita pois ja nähdään, että onko niin kuin piileviä vammoja, mitä vielä siiv... Kun ne, ne kriittisimmät elintoiminnot on ensin turvattu, jostain airways, ja breathing ja circulation. – Voisinko käydä vähän hitaammin läpi? Tai ehkä jotain kuuntelijoita kiinnostaa. Siis, äh, tämä on Puhutaan siis hoitomenetelmästä. Sä kohtaat potilaan äh, ja sä et tiedä vielä, kuka tämä on, mitä sille on tapahtunut, mutta jotain on tapahtunut. Se makaa maassa, siinä ehkä jo mm -hmm. verta jostain. Kyllä. Mitä sä teet? Sulla on, ja tämä on niin ylipäätään lääketieteessä. Lääkärit ei ole mitään taiteilijoita, jotka alkaa niin kuin, toteuttaa omaa niin kuin, teoriansa, vaan siis useimmille asioille on menetelmiä, kaavoja, joita seurataan. Ja just just tämä CABC on yksi niistä. Joo, ja siis sehän on hirveän hyvä menetelmä, koska just tämä, että niin kuin, ei lääkäritkään eihän ne mitään ylitekijöitä niin. ole, et ne on ihan samanlaisia ihmisiä, ja jotta tullaan johonkin diagnoosiin, saadaan diagnoosi, mm. ää, niin sehän lähtee tämmöisestä erotusdiagnoosista. Että niinku suljetaan pois asioita kun, niin kauan, kun ne siellä ei ole aina yksi mahdollinen asia, tyyli, tyyli vähän näin yksi Yhteislyhtyn, me tuodaan. Joo, joo, just <laughs> Ja, ja se, tähän se perustuu, se just se CAB, että se pikkuse siellä niin suuret verenvuodot tyrehdytetään, jotta se ei kuole heti siihen. Sen jälkeen me voidaan niin kuin aloittaa vähän rauhallisemmin just tämä airways, breathing, circulation, airways, niin kuin, äh, niin kuin hengitystiet. Kyllä. Okei, okay, niin kuin tsekataan, että silloin hengitystiet auki. Onko suussa mitään? Jos on, niin poistetaan, jos mahdollista. Uh, jos ei ole, niin turvata se hengitys sitten kuitenkin vaikka maskilla tai jollain. Meillä, me käytettiin semmoisia joo, joo, niitäkin. Joo. Kyllä, meilläkin on niitä. Kyllä, vau. Wow. Ja sitten breathing, just jos ei hengitä, niin sitten on happi sen jälkeen, kun se hengitystieto on varmistettu. Circulation, eli puhutaan verenpaineesta. Siis uh, yksinkertainen asia, sormi tuntee pulssi. Jos ei tunne pulssia ranteesta, niin se on yläpaineet, verenpaine alle sata. Sitä on pakko alkaa niinkun, äh, tukemaan sitä verenpainetta. No mikä se on? Niinkin yksinkertainen asia, kun laitetaan tippa tippumaan. Mm. That's it. Et sä voi paljon muuta tehdä. Sitten tulee tajunta. Tajunnan, tajunnan toteamiseen on tämä Glasgow Coma Scale, ootko kuullut? Kyllä. Maksimipisteet 15. No, eli siinä, niin että avaako silmiä, puhuuko, Uh, onko kipuvaste, tai jos, ei, jos on tajuton, ei avaa silmiä, ei puhu, niin sitten tuotetaan kipua, ja niin tiettyihin fleksioihin ja näin poispäin. Siis se potilas saa sitten sen Glasgow-asteikon mukaan tietyt pisteet siitä tajunnasta. Ja sen jälkeen se exposure, se uh, E, että ruvetaan niinku sitten vähän riisumaan ja katsomaan, mm. onko täällä jotain muita uh, vammoja selittäviä merkkejä, miksi me ollaan tässä tilanteessa. Kyllä. Ja tätä pitäisi, meillä on ohje, että tätä toistetaan koko aika siihen asti, kunnes tullaan akuutti traumahuoneeseen parin minuutin välein. Sä koko aika toistat, koska kun sä teet hoitotoimenpiteitä, niin tila muuttuu, Jop. vitali, eli, ä, parametrit muuttuu, tajunnan taso muuttuu, näin, niin sen takia tätä niin kuin evaluation, niin kuin se, sitä tehdään koko aika. Se ei ole välttämättä näkyvää, Et sä, niin kuin kuitenkin niin kuljetuksenkin aikana sairaalaan, niin mähän, kun mä teen siinä koko aika muita juttuja, niin mä käyn omassa päässä tätä niin kuin revaluation, niin mitä se nyt mä? Ei mitään revaluation re Niin, mutta mu, niinku Joo, kyllä. Joo, siis joo, mutta niin kun, se, ei se sen kummallisempaa Että jos mun, mun henkilökohtaista mielipidettä kysytään. Kukaan sitä ei kysy, mutta mä kerron silti. Mikä on sun henkilökohtainen mielipide? Joo, tota niin. Nyky, nykypäivänä toi ensihoito, se on tosi yeah, hienoa, yeah. Et että Kyllähän niin Tänä päivänä, kun ensihoitoa AMKista joku valmistuu, mm. onhan niillä tosi hieno ja paljon ja hyvä asia niin tämmöistä teoreettista tietoa ja mm. näin poispäin. Mutta kyllä tuo ensihoito, varsinkin isommissa kaupungeissa, jossa on lyhyet kuljetusmatkat, niin ei se tosiaan ton kummosempaa ole kuin se ABC. Koska se on vähän tää keep it simple, stupid. Mm. Että niin kuin päätöksiä, päätöksiä ja toimenpiteitä niiden päätöksiä, koska jos ei niitä tehdä, Jep. niin mikään ei etene. Sulla ei ole aikaa alkaa sille, että mä luin tästä raportin, jossa oli niin tällä P-arvolla löydettiin nämä enemmän, että niin mun mielestä me ei pitäisi tehdä tämä toista, ei. Joo, se on Hirveä. mä muistan, että se, oliko se Doctor House, se, missä ne, niillä oli tämmöisiä, äh, niin siis se sarja. Joo, se joo, sarja, joo. missä oli vähän tämmöisiä, niin äh, ei niin... Tavanomaisia diagnooseja vähän tämmöisiä mystisempiä keissejä. Niin sehän on ihan mielenkiintoinen sarja ja kattelin sitä aina silloin tällä. Öm, mutta ongelma just ensihoidossa on se, että sulle ei ole sitä viikkoa aikaa niin kuin jäädä pohtimaan Jep. ja niin kuin tutkimaan. Et se on se päätös, päätös, toiminta niiden mukaan ja sitten kuljetus sinne. Dr. House sinne luo sairaalaan ja sitten sä, sit sä voit nostaa kädet, huh, ei kuolla vielä, niin kuin ainakaan mun käsi. Tässä on koska mä ähm, lääkintäaliopiserikurssilla silloin joskus laitoin palautetta. Että tota kun saatiin laittaa kurssia palautetta, mistä Joo. luettiin. Jotkut niin kuin, valitut palautteet luettiin siellä, että kapteeni Mäkinä muistan silloin luki ne kaikki edessä. Ja. mä olin kirjoittanut, että tosi hyvä kurssi, oli kiva oppia kaikki taitoja, mutta olisi ollut niin kuin, mielenkiintoista oppia vähän sitä taustaa, että mitä, mm. mi mihin nämä kaikki perustuvat. Niin mit, nä, jotenkin kiinnosti se jollain tämmöisellä niin ei-käytännön tasolla, koska mä mm. hänen tähän mun duuni, mua kiinnostaa jotenkin vaan opin näistä lisää. Niin sitten sanoin, että ymmärrän, et, et, hienoa, että teillä on tiedonjanoa. Syy, miksi me täällä Lääkintäalijuusjärjekurssilla keskitytään vaan tähän, on se, koska tämä on ainoa, mikä loppujen lopuksi merkitsee. Joo, se, että joo, Osaatte joo. nämä hommat Just hyvin. Näin. Me siis, ja mä ei ole edes lähelläkään ollut kosketuksessa mihinkään samanlaiseen mm. todellisuuteen kuin sä Tukholmassa, mutta jopa ne niin Sotaharjoitukset, ne neljän päivän sotaharjoitukset, missä me leikitään ikään kuin nyt olisi neljä päivää sotaa, mm. nukutaan tunti per yö ja sitten muuten semmoista jatkuvaa potilaskiertoa. Että koko ajan mm. tuole, tulee ihmisiä sinne, joita mm. ammuttu, jolloin keukot mm. ulkona tai ne on astunut miinaan ja molemmat jalat poissa ja sitten mm. niitä pitää hoitaa niin tota, ei siinä pitää vaan tehdä. Se pitää tehdä ja sehän on, mähän kirjoitin itse asiassa, mulla oli, tai meillä oli kaksi ammuttua lasta, 5 ja vuotiat lapset, niin ethän se siinä nyt käy niin kuin, siis se on verenvuoto ja ja sitten sä turvaat niitä vitali elintoimintoja mm. ja, kuljetus. Et, et se jää sinne paikan päälle, tiedät nyt keskustelemaan sosiaalisista niin kuin ympäristöstä ja niin kuin, niin kuin tämmöisiä asioita, että miet, miettii niin kuin, että just sillä hetkellä, Joo. että pitäisikö niin kuin sosiaalitoimisto myös hälyttää paikalle. Sen, ne, semmoiset asiat tehtiin myöhemmin. Niin. Ja, tota, niin, ja, just mikä korostuu varmasti äh, niin just tuossa kenttälääkehoidossa, niin ähm, Juuri tämä, kun puhutaan näistä triagesta. Joo, tämä jäi mulle mieleen. Joo. Huh, Eli kun, kun niinku monipotilastilanteessa, mikä niinku on skenaario varmasti niinku armeijakin harjoituksissa, että niitä potilaita on kymmeniä satoja samaan aikaan. Kyllä. Ensimmäinen, niin. Yleensä ensimmäinen piste ainakin meidän tapauksessa on semmoinen pieni laavu, ö, jossa hoidetaan ekat. Nopeat vammat, sitten tullaan semmoiseen kenttäsairaalaan ja sinne alkaa kasautua niitä potilaita aika, aika nopeasti. Mm, Siellä on yleensä kyllä. yksi lääkäri ja sitten muutamia tämmöisiä lääkintämiehiä. Ja, ja sitten jos sinne tulee yli kymmenen potilasta, niin sitten pitää alkaa tekemään just tätä TRIAGEa. Ja. Ja. Kerro mikä se on? Ää, no TRIAGEhan just luokitellaan näitä niin potilaita ää, näillä värikoodeilla. Ja näitä värikoodeja on siis musta, punainen, keltainen ja vihreä. Kaikki kaikki käve, itse kävelevät on vihreitä. Keltaisia, on, että ne on loukkaantunut, vaatii hoitoa, mutta ei ole välittömässä äh, hengenvaarassa. Punaiset on välittömässä hengenvaaras, ne tarvii niinku hoitoa heti ja mustat on sitten jo, ne on kuolleet. Mm. Ja tätä triake mäki on muutamia kertoja joutunut tekemään niin kymmenille ihmisille, mm. niin tämmöisissä monipotilastilanteissa. Niin mikä sielläkin on tärkeää, se on aivan varma, jos mullakin on 20-30 potilasta, että mä osalle annan siinä alkuarviossa väärän äh, tän värikoodin. Noin, joo, joo mutta tota niin, se mikä siellä koulutuksessa, tai niin kun, kun, näitä asioita harjoitellaan ja tehdään, mikä sielläkin on tärkeä, niin se päätöksenteko. Sä käyt jokaisen läpi, ensi arvioissa, käyt jokaisen läpi, maks 15-20 sekuntia jokaisella. Sä teet näin nopeasti niitä päätöksiä, annat se värikoodi. Sitten kun tulee näitä kollegoita perässä, niin ne tietää heti, että kuinka paljon meillä on mustia, kuinka paljon on jotain muuta. Mm. Uh, sitten Aloitetaan ne toimenpiteet niiden värikoodien perusteella. Joo. Joku vihreä, joku itse kävelevä, sehän saattaa yhtäkkiä verenpaineet romahtaa. Silloin joku sisäinen verenvuoto, äh, verenpaineet romahtaa. Se onkin yhtäkkiä tajuttu. No se värikoodi muuttuu. Et että si sitä triakeakin toistetaan pari minuutin välein koko aika. Että mikään ei ole. tätä mä tarkoitan, että äh, just se päätöksenteko, että niinku ne päätökset, Niitä voi muuttaa, niitä ja. voi vaihtaa, Et mikään ei ole niinku, niinku hautaan asti lopullista. Mutta tässäkin tärkeää on, että se käytetty aika niihin päätöksiin, että ne tehdään nopeasti, koska vain nii, sillä tavalla me päästään niinku alkuun. Hmm. Onko sulla ikinä ollut tilannetta triagen kanssa? Tätä me harjoiteltiin itse asiassa Sintissä ja. ja siinä ei tuosta samaa tunneryöppyä, koska tämä ei ole oikea tilanne, mutta sitä vähän yritettiin simuloida, että sulla on kaveri, jotain ammuttu ja silloin… Tota, keuhkot tota, collapse, mikä se on, tota, keuhkot tota, si öö. se, Joku ilmari tota, että se niinku... Joo, ja. kyllä. Niin, niin, ja se on siinä kuolemassa. Ja, ja sit sä oot hoitamassa sitä, kiirehdit ja toivottavasti saan tämän loppuun. Ja. ja, sit yhtäkkiä sinne tulee toinen tyyppi ja silt, se on astunut miinaan. Ja, ja, nyt yhtäkkiä tää on se tyyppi, jota meidän pitää hoitaa. Ja meidän pitää sanoa, sorry, että anteeksi, että täällä on toinen tyyppi, jolla on vakavammat vammat ja, kuin sulla. Just näin. Niin, niin ta, ne yritti iskostaa meille sitä, että tämä on sit, sit tehty joka päivä. Kyllä. Teette näitä päätöksiä, että kuka elää. Ja. Että tota, et, et onko ollut mitään tämmöistä, ei välttämättä elämän ja kolmalla välillä, mutta edes mitään tuommoista, että sä oot joutunut jättää hoitotoimenpiteitä tekemättä, joita olisi muuten pitänyt on, tehdä? On, Joo. ollut. Että tota niin, äh, on ollut, että on, on joutunut tosiaan priorisoimaan, että äh, vieressä on myös vakavasti loukkaantuneita, mutta joutuu priorisoimaan, Sori, täällä on myös muita, mm. kyllä. Äh, se on aika raaka, eikö vaan? Se, se on raaka, mutta... Mä koen, että tota niin, tää on itse asiassa ehkä mun yksi vahvuus, mm. että niin kun mä seison kuitenkin niitä mun tekemieni päätösten takana. Ja, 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 jos varmasti, siis on totta kai uralla tullut tehty virheitäkin. Ja se on ihan niin sanomattakin selvää, mutta yhtään niin räikeätä virhettä mä en ole missään ikinä tehnyt, uh, et mulla on noin 17-18 vuotta uraa takana, niin yhtään niinku tämmöistä niinku selvityspyyntöä ei ole tullut 18 vuoden aikana. Et, niinku, se, ja sekin on niinku, sitten tuonut semmoista niinku itseluottamusta, että okei, okay, niinku, mä otan vastuun, että niinku, vaikka teen mä päätöksen minkä tahansa, niin se nyt ei ihan... Niinku, Päin helvettiä. Kyllä se nyt suurin piirtein sinne suuntaan menee, mitä niinku pitääkin ja mä niinku uskallan seisoa niiden mun päätösten takana, että et sit jos tulee joku selvitys tai näin, niin sit otetaan vastuu niistä. Joo. Hmm. Niin, koska päätökset saattaa olla oikeita, se on vain ne olosuhteet, jotka tekee siitä koko tilanteesta niin mahdottoman. Et, et, kyllä, mutta jos sulla on tämä ominaisuus, ja sä pidät sitä sun vahvuutena. Mä, mä pidän sitä mun vahvuutena, että niinku, kyllä tuli syteen, meni syte tai save, niin mä, mä en mä niinku ala muita syte. Jos on tullut mukattua tai tehty virheitä, niin käsi pystyy. Niin opi niistä opitaan. Kyllä, joo. Nice. Hypätään Ruotsiin, Buutsyrkkaan. No, minkälaista on arki Buutsyrkkassa? No päiväsaikaa ainakin, niin kyllähän se nyt äh, suhteellisen rauhassa saa olla. ei nyt koko aika luodit lennä siellä, mutta, okay. <laughs> mutta tota, niin onhan, se, onhan se erilaista. Että niinku, kyllä siellä huomaa, että sä et ole siinä Kyngsholmenilla. Mm. Äh, siinä, mihin ne viikkarin laivat tulee näin, että turistit, että kyllä sä, sä oot eri paikassa, Joo. vaikka ollaan samassa kaupungissa edelleen. Mä, tota, mä, mä oon asunut Kööpenhaminassa. Joo. Mä, tota, mä asuin, Mitä sä teit siellä? Opiskelin. Ah, okay. Joo, mä olen opiskelin siellä. Tota, ö, mutta <coughs> mä muistan, mä asuin aika lähellä ö, tämmöistä, niillä on virallisia gettoalueita, siis tämmöistä niin valtion nimittämiä gettoalueita, jotka niiden pitää ö, täyttää jotkut määritelmät. Ja, ja, ja sitten sit se lasketaan kettoalueeksi ja niihin kohdistuu sitten jotain erilaisia vaatimuksia ja jotain säännöksiä ja näin. Mm. Niin yksi niistä mun mielestä suurimmista ghettoalueista, ainakin Kööpenhaminassa, Mjölnäparken, eli siis oli ja. ihan siinä mun kämpän vieressä. Itse asiassa mulla on tälläkin hetkellä kaveri, joka, joka asuu aiemmin Mjölnäparkenissa, siis ja. ihan siinä niin siellä alueella. Ja se on tosi outoa, koska No mä oon mies ja säkin oot niin skrode-äijä, niin, mm. niin mä en tiedä säkään, välttämättä koe samalla tavalla. Ehkä voisin kuvitella semmoista niin välitöntä uhkaa, kun kävelee Butchurkassa. Ehkä mä en ole ikinä ollut ei, en. Mä käännen siellä Köppenhaminassa mm. ja mä en olisi ikinä edes tavallaan tajunnut, että täällä on mitään vikaa. Mutta sitten samalla mä asuin siellä samaan aikaan, kun siellä alkoi jengisota. Joo. ja Siellä oli siis ammuskeluja Kyllä. siellä niin kuin niissä kortteleissa, mutta sekään ei jotenkin, jos niistä lukee – lehdessä, niin ne ei tunnu todelliselta. Joo. Se ei tunnu silti, ja se ei jotenkin välity siitä lähe, läheisyydestä tota, tai sitä niin sun <lösh> Joo. Ymmärsin, mitä mä meinaan? Ymmärrän, ymmärrän, koska tota niin, <tuh> mä itse asiassa eilen justiinsa luin Expresseni, Siellä oli tilastoja äh, nyt näistä Ruotsin jengisodista. Joo. Siellä on joka vuosi ylitetään niin kuin näissä äh, ampumisissa ja pommeissa niin kuin edellisvuoden nämä no. ennätykset. Ja taas tänä vuonna. Et nytten, nytten, äh, nyt tähän, tämän vuoden toukokuuhun loppuun mennessä, mitä nyt eletään, niin, niin on jo ylitetty niin kuin huimasti edellisvuoden kuolemantapaukset ampumisten takia. Eli se jengisota on siellä koko aika, no. mutta eihän se niin kuin tavalliselle ihmiselle äh, niin kuin koko aika näy ja tunnu ja niin kuin varsinkaan niin äh, vaarallisena – niin. kuin se mediassa, koska mediassa kun kirjoitetaan jostain asiasta, niin sehän käsittelee vain sitä asiaa. Just. Että niin kuin, ei... nyt tuossa oli pääsiäisenä, pääsiäisenä ne mellakat Ruotsissa, Kyllä. kun se yksi tanskalainen kunti kundi joo, niin uhkasi tulla niitä koraneja. Mä oon poilta. nähnyt paludeni muutama kertaa köpiksessäkin, se oli tuttu kyselään silloin tällöin. <laughs> <laughs> joo. <laughs> joo. joo. Ja tota niin, sitten just ne kokemukset, kun ne on niin erilaisia, että kun mä soitan mun kollegoille ja kysyn, että mikä mm. meininki. Nehän laittaa someen, että mitä helvettiä. Että niinku, eihän täällä niinku pysty edes. Nehän pölli kivitti ja poltti poliisiautokin. Se on vaikea kuvitella täällä Helsingissä, kuka pääsisi. On se sitten vasemmisto, oikeasta, ihan mikä Jees, tahansa joo, anarkisti niin, tai ekstremisti, että pääsisi siihen pisteeseen, että että niin onnistutaan pölli poliisiin autoja ja niin sytyttää niitä tulee ja Tai kuinka niin ei ok tämä olisi täällä ja kuinka niinku jotenkin mä ainakin kuvittelen, että vastatoimet olisi aika kovia. Juuri Just näin. Tämän, ja sitten kun mä taas soitan mun äh, ruotsalaisille kavereille, jotka ei ole alalla töissä. Mm. No ei, tämähän siis, no joo, jos sä oot siellä niin siellä niinku myrsky silmässä, niin varmaan sen silloin, mutta on esimerkiksi, ja. missä oli aika paha se mellakka. Mulla on kavereet Örebroos. Mä soitin sinne. No, no ei tämä on mikään ongelma. Mä mitä ne ei mitä <laughs> helvettiä? Mä en tiedä sitten, että äh, et, äh, niinku, kuinka paljon siinä on myös sitä vanhaa, äh, tai sit, sitä ruotsalaista kulttuuria sekoittunut, kun ei me voida kieltää sitä, että on ollut myös poliittisesti aika, äh, Riskialtis puhua näistä tämmöisistä asioista. Ja ku, mm. jos joku sanoo, että ei ole ok pölliä poliisiautoja, ei mm. ole ok kivittää palomiehiä ja ambulansseja, ää, ilma, tai et, niinku, niin on pakko saada mm. sanoa ilman, että se on rasismia. Ja, joo, joo, kyllä. Ja, ja Ruotsissa on ollut vielä sairaampi atmosfääri tässä asiassa, että niinku, heti kun tulee puheeksi tämmöiset asiat, niin ihmiset hiljenevät. Joo. Nyt se on alkanut muut. Nyt se on alkanut muut. Jopa ni niiden mella jälkeen pääministeri Ruotsissa totesi, että tämä meni päin vittua. Nyt on menty kuin niinku, me ollaan tehty virheitä. Mm. Se sanoi julkisesti. Mm. Milloin on viimeksi Ruotsissa joku muu kuin SD-poliitikko, tämä niin. svärijädemokraatia, joka, joka mielletään aika rasistiseksi poli äh, äh, parti, mikä se niin, on, puolueeksi. Puolueeksi, tämmöinen oikeasti populistinen joo. puolue, Ruotsi, kyllä. Niin milloin on viimeksi joku muu kuin STn poliitikko sanoi, että nyt meni, niin. pö, että me ollaan tehty vitusti virheet? Mä en itse asiassa tiedä, onks, mä, mä en puoliksi seuraa Ruotsin uutisia en, niin aktiivisesti, mutta mä, mä, ainakin tiedän, että muutamat poliisipäällikkö on kai tullut ulos Jollain, että nyt, että tämä ei ole ok, että meillä Joo. ei riitä resurssit ja kaikki näitä, mutta siis poliitikoista mä itse asiassa tiedän. noin suoraan ikinä sanottu? Sepä se. Kyllä. Ja nyt Ruotsissa on tullut myös poliiseja pihalle sen jälkeen, kun ne on lopettanut poliisissa ja jäänyt eläkkeelle tai syystä tai toisesta, ja sen jälkeen alkanut kertoa totuuksi. Mutta työssä ollessaan kaikki oli vähän, no ei, on ongelmia, mutta heitä on niin paha. Mm. Ja se on väärin, että jopa poliisi pelkää sanoa vain totuuden. Mm. Ja, ja tämä ei ole, siis mä, mä, mä syytän Ruotsia, että ne on tehnyt virheitä, ne on rasisti. Ruotsi on aina ollut yksi maailman rasistisimmista maista, mutta ne on vaan niin pirun sniikkejä, että ne näyttää paperilla niin piru hyvältä. Mutta no. niin kuin sanoin, 90-luvulla ne kielsi lapsia puhumasta omaa äidinkieltä. Mm. Niin what the fuck? Milloin viimeksi tää, sä oot Suomessa kuullut, että me oltaisiin kielletty ihmisiä puhumasta omaa kieltään? Mm. Totta kai sen kohdemaan kieli pitää oppia. että eh, se muuten integroidu. Mm. Niin kuin, mm. et, niin kuin jos sä haluat töitä ja opiskella ja näin, niin pakko sun on se kieli oppii jollain tasolla edes. Joo. Mutta tota, niin, ei me sentä, silti niin kielletä ihmisiä puhumasta omaa kulttuuria, omaa kieltänsä. Sehän kun se on päinvastoin, kun se kieli ja identiteettikin niin se on päällä niinku yksi niinku tärkeimmistä asioista, ihmiset ei sekoo, että se tunnet kuuluvasi johonkin. Joo, kyllä. Niin se on jo ennaltaehkäisevä asia, että me annetaan heidän, niinku, tai kenen tahansa niinku harjoittaa sitä omaa identiteettiä, omaa kulttuuria. Kyllä. Mm. Joo, jotenkin siis toi, tota, se, mitä tapahtuu Ruotsissa, sehän on siis se, se riippuu vähän, että Kaikilla on joku oma kuva siitä, että mitä tapahtuu, ö, mutta tota, se, mikä on mun mielestä aika että mikä pitäisi olla aika selkeää, että homma ei, niin kuin, kaikki ei ole ok. Todellakaan. Ja, mm. Ihan sama kenen näkökulmasta puhun, niin hommat ei ole ok. Mm. Ja se, mikä niin kuin, mua jännittää tässä tilanteessa, ö, on se, että tämä on, ny, koska ihmiset elää kauan. Mm. Ja nyt, nyt on sukupolviin iskostettu ajatus tämmöisestä niin vastaakaan asettelusta mm. yhteiskunnan sisällä. Niin siinä kestää, saattaa kestää kauan, että tuommoisia niin korjataan. Se mua vähän huolestuttaa tuossa. Me voidaan vähän puhua tästä tää poliittinen Joo. aspekti tai sosiaalinen aspekti, mitä tulee. tähän on tosi iso aihe, ihan Joo. valtava aihe. Mutta kyllä Mut kyl me voidaan vähän yrittää tökkiä sitä, jos me tässä. Vähän jo voidaan oletettu. yrittää ja tökkiä, mutta jo. mulla ainakaan ei ole, ei, en väitä, että mulla on sataprosenttista niinku, vastausta mukaan. mihinkään. Mutta just tämä on mielenkiintoinen itse asiassa, mitä sanoit, että kuinka kauas kantoisia vaikutuksia siinä on. Ähm. Silloin, silloin kun puhuttiin silloin alkuun, että suomalaisia meni paljon. Mm. Niitä meni myös sinne södetelijä paljon ja suomalaisetkin teki siellä niinku, teki A-töitä, mutta myös niinku rikoksia. Mm -hmm. uh, ja oli aika iso ja vahva niinku, tämmönen niinku suomalainen mafia, suomalainen rikollisuus. Mm. Sitten alkoi myöhemmin tulla... Kostikus tai kartiokari on tämmöinen vanha suomalainen niin kuin pohjoismaalainen, niin kuin, olisiko joku amfetamiini pohatta. Siis tämmöisiä niin kuin, suomalaisia gangstereita oli ennen oli, enemmän. Oli, joo, joo. oli. Kyllä, oli. Kyllä, kyllä. Ja tota, niin, sitten alkoi sit alko tulla näitä syyrialaisia enemmän. Mm. Ja tota, niin varsinkin sit viimeistä 90-luvulla niin vielä enemmän. Tai niin kuin se vauhti vaan kiihtyi. Ja, ja syyrialaiset sitten alkoi siellä Södeteliässä sotimaan niinku tästä alamaailmasta niinku suomalaisten kanssa ja ennen pitkään otti vallan siitä, että niin kuin ne syyrialaiset tällä hetkellä rullettaa niin ei vaan alamaailma, mutta kaikki. kaikki. Mm. Ja tota ää, se meni sitten niin pitkälle, että vuonna 2012, täällä on niin kuin looginen, mä tulen yhteen. Joo, tää on mielenkiintoista ää, 2012, niin ne lähetti, ne, siellä oli kirkko, kaikki, tämä oli ihan kuin kummisedästä, kaikki oli mukana siinä, ö, söydeteli siinä rikollisuudessa. Jotkut toiset virastot enemmän, toiset vähemmän, mutta tavallaan toiseen. Ja tota niin, ää, ne lähetti kirjat, tai ne niin otti koodia Tukholman kaupunkiin, että miten se, että me ostettaisiin tämä koko paskaa ja vaihdetaan nimeksi ja siinä vaiheessa meni, <laughs> siinä vaiheessa meni niin kuin poliisillakin, että niin valtio meni, että nyt tämä on mennyt liian pitkälle. Että nämä, nämä saatana niin kuin, äh, haluaa ostaa kokonaisen kaupungin ja vaihtaa, vaihtaa nimen syy söydetelijöistä syyritelijäksi, ne syyrialaiset. Ja poliisi sitten rynnäköi sinne ne, niin kuin, äh, ne, ne rynnäköi joka paikkaan, niin, kuin, se, niin kuin laitettiin nippuja pakettiin sit gangstereita. Ja tota niin, yksi kundi, mulla oli sitten tässä vähän aika sitten, mä olin ihan syrjäläisen kanssa töissä, Helveti, helvetin hyvä tyyppi, yksi mun parhaimpia kollegoita. Meillä tuli tämmönen ongelma, niin ei, se oli toi sydän, niin koodi. Oh, paikalle, tutkittiin semmoista keski-ikäistä naista, mm. koht, vähän yli keski-ikäistä kohtaa eläkkeellä. Ja tota niin, kävi hyvin nopeasti selväksi kaikista vitaleista ja ekokeista, että se on niinku kuin paniikkihäiriö, paniikkikohtaus ja näin poispäin. Ei juttelin pitkään sen naisen kanssa siellä ja rauhoittui ja vitales ei mitään, e ei mitään ongelmia. Että sai jäädä kotiin. Mentiin pihalle. Tämä mun kaveri sanoi, että tällä naisella on ollut pitkään näitä. Ja juontajan juurensa sieltä 2012. Hänen poikansa oli yksi niistä, jota oli niin kuin niskalaukas poliisi. Että se, se oli telotettu. Mm. Tai siis telotettu, en mä voi sanoa, että poliisi on telottanut, no, no, mutta kuo kuollut niissä. Ja, ja, ja tota niin... Kuinka kauas kantos? Okei, hän ei enää synnytä uutta sukupolvea. Se on sen ikäinen, että se ei, mm. hän ei enää synnytä uutta sukupolvea niin kuin siihen vihaan ruotsalaisia, ruotsalaista poliisia kohtaan. Mutta kun ne kaikki, tai siellä asuu, me oltiin silloin Fitjassa, joka on siinä Puutsyrkkan vieressä, joo. ihan samanlainen tämmöinen maahanmuuttajien lähiö. Tosi hyvä nimi muuten kaupungille. Fitja. Jaa, jaa, <laughs> joo, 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 niin tota niin ne, Ää, kun ne kuulee näitä tarinoita edelliseltä sukupolvelta, vanhemmat sukupolvelta ja näin, mm. ja jos sä, sulla on vähänkään niinku riskinä, että sä, sä niinku rupee, sulle annetaan jollekin kasvavalle nuorelle tietty kaveriporukka ja aihetta ajatella, että noin muut, noin mm. ruotsalaiset, ne tappo meitä, ne mm. teki tätä meille, niin siinä on niin isot riskit. Et se, se viha vaikka, ja mä en valehtele, mulla on syyrialaisia, turkkilaisia kollegat, aivan huipputyyppejä, kollegona aivan huippuja. Ne, äh, mä pääsen, voisin ehkä jopa sanoa, en mä tiedä, onko se mun persoona, että me ollaan hyviä kavereita, mm. vaan myös sitä, että mäkin olen vähän ulkopuolinen. Ne mm. kokee mut niin kuin, vähän samanlaiseksi kuin perusruotsalaiset. Se et ole ihan svennä. En, niin. Mä just näin. Ja tota niin, pääsen niinku suhteellisen turvallisesti heidän kanssa tiettyihin paikkoihin ja näin poispäin. Ja ne on sanonut, ne, ne, tienaa ihan hyvin. Niillä on yli neljä tonnia, neljä tonnia peruspalkka. Syntynyt, kasvanut siellä fitjasta ne tienaa enemmän kuin ruotsalaisen median liksa on noin 3,5 tonnin, 3600. Mm. Ne tienaa tonnin enemmän vähentää sydämensä pohjasta vihaa ruotsalaisia. Ne ei ikipäivänä halua muuttaa pois sieltä mm. Vaikka ruotsalaiset maksaa ja on kouluttava. Ja kun sä sanoit, että ne ei halua muuttaa pois Butchirkasta, tarkoittaa, että ne ei halua ikään kuin muuttaa Ruotsiin. Ne <coughs> ei, halua, ne, ne halua olla ruotsalaisten kanssa missään mm. tekemisi. Ja onhan se väärin, kun mä tuun semmoisen kollegan kanssa jonkun perusruotsin, me saadaan vaikka Kynksholmeni niin, niin vähän parempaa, paremmalle alueelle keikka, Ja me tullaan joku vanhan rouvallua, jos näkee, niin kuin, että että wow, täällä on niinku rahaa mm. taustalla, <laughs> niin se, se rasismi sitä naista kohtaan, mm. se, se inho, se niinku, jumalauta mm. nää svennet. Mä en valehtele. Wow, Mistä? Kun se on niin, niin syvään juurtunut, että Jaa. tämä on se ongelma, mikä unohdetaan Jaa. näissä keskusteluissa. Että se pitäis, se, ne on niin kauaskantosia juttuja, että jos me nyt saadaan pelastettua rikollisuudelta joku muutama kunti niin niinku teini kasvava teini. No fine, tosi hyvä juttu niille, Mutta se ei poista sitä niin kuin, että mitä siellä tapahtuu siellä kulisseissa koko aika sitä niin kuin mielen Joo. niin kuin Mä en tiedä miksi sitä manipulointia tai mustaamista tai miksi sitä sanoo. Joku näköinen vastakkain, tosi syvällinen vastakkain. Se on tosi syvällä. Joo. Ja ne, ne vaatii niin paljon, vaatii enemmän huomioa ja aikaa ja rahaa, mm. että se semmoinen ajattelutapa niin saadaan kitketty pois. Mm. Joo, kyllä. Tämä meni, mehän piti puhua ensihuollosta, että <laughs> kun me lähdin, jos meni tämmöiseksi <laughs> niin diskuteeraamiseksi näistä. Mutta siis tosi mielenkiintoisia aihe, että mäkin on vähän niin kuin, musta tuntuu, että koko maailma on vähän ulopalainen, näiden kanssa, on vähän Joo. uusia ongelmia. Euroopassa ei oikein ollut tämmöistä tilannetta kyllä, ennen. Ö, ja ja ö, mä oon aina siis ollut, ö, aina siis Suomen kannalta sille, että et, et, mun on että hyvät, 2015 tänne otettiin se Suomen kiintiö ja Mielestäni Suomi on hoitanut pakolaispolitiikkaa aika hyvin, mm. su verrattuna ainakin Ruotsiin. Joo, jo, jo. Öö, ja, tota, ja, ja ne niin yleisesti on ollut niin ok sen kanssa. Mielestäni se on ollut ihan hyvä juttu. Mutta mut sitten toisaalta tämä on vähän niin kuin uusi aika mm. tässä, niin kuin, tällä aikakaudella. Ja nyt me niin kuin, ekaa kertaa nähdään isoja Joo. ongelmia. Kyllä. Ja meidän pitää ehkä vähän olla enemmän pragmaattisia näiden asioiden suhteen, eikä pelkästään. Olla idealistisia. Joo, ja se on jotenkin, joo, mikä, joo. mitä mä itse oppinut tässä viime joo, joo. vuosien aikana. Kyllä. Joo. Joo. Ja ja, mielenkiintoista, mitä sanoit, toi, että, että Ruotsissa on vähän niin kuin ikään kuin unohdettu. Että Ruotsi on hyvä ollut niin kuin pumppaamaan numerot ylös ja pitämään hienoja puheita asioista, mutta sitten se maan sisäinen integraatiopolitiikka, se, mitä se, se, se NS Dirty Work, jota ketään mm. ei loppujen lopuksi kiinnosta, jota, josta ei saa mehukkaita löyppejä, mm. niin se on jäänyt pienemmälle. On, joo. Joo. Okei. Okay. Nytähän nyt siellä on ollut se on niinku hyvä suuntaus että siellä on ollut nyt tätä rakennuspolitiikka on ollut semmoista, että niinku rakennetaan näitä on alettu rakentaa näitä vuokrakämpiä mm, myös niinku näiden rikkaiden omakotitaloalueiden sekaan mm. niin silloin ehkä, ehkä on niinku parempi uh, mahdollisuus siihen, että niinku porukka alkaa sekoittua ja integroitumaan. Et se, mä en tiedä, onko Suomessa semmoista, semmoista tota niin, lakia, että näin on pakko tehdä. Kyllä, Suomessa mun nimenomaan tämä asumispolitiikka tapahtuu silleen, että ei olisi tämmöistä, niin että et nimenomaan sekoitetaan. Siis, tämä on niin, ja kun mä kysyn tuossa alun perin siitä, että et on nämä poliittiset aspektit versus nämä sosiaaliset Just, aspektit. Mun ne on niin tärkeitä. Siis, se, kun puhutaan siitä, että miksi, joku, niin kun, miksi helsinkiläiset on enemmän – Öö, mitä se nyt voisi sanoa, suvakkeja, suvaitsevaisia, tai miksi helsinkiläisillä on enemmän, öö, stereotyyppisesti ainakin on, niin mm. on laajempi ö, ihmisolemisen tyyppi, ö, tyypit OK, tai mm. enemmän suvaitsevaisia, mä näin voisin ehkä sanoa. Niin, niin en mä usko, että se on, ei se on mistään, että helsinkiläiset on parempia ihmisiä. <laughs> ei todellakaan. No. Se on sitä, että on totuttu hengaamaan yeah. tyyppien kanssa, ja sitten yes. nähdään, että okei, okay, no ihan OK. Yeah. Niin, Et se, se on se sosiaalinen... Öm, Um, conditioning, exposure um, englanninkielisiä sanoja siis tämmöset, yeah. mutta ylipäätään se, että sä oot ihmisten, se ei ole pelkästään semmoinen niinku abstrakti idea sulla päässä yeah. se henkilö, vaan se on oikea ihminen Kyllä, ja just niin kuin sanoin että, että se, se muutos vaatii aikaa, että niin kuin Sanoin, että lapsi puhuu okay. myös venäjää ja heillä on arabiakielisiä eskarissa no. ja näin. Ja se ei ole enää niinku no big deal. Niinku tiedät, se, se, niin. ei semmo, se ei ole se ei ole Mä olin vähän, meillä oli eilen. Mm. Käytiin tutustumassa äh, kouluun, hän menee syksyllä ekaluokalle. Ja tota niin, siellä näki kans että se on no big deal. Niinku, se, on niinku no, se on niin uncool juttu, se on niinku joku... En edes tajua. Ne. Ne, ne ei ajattele. Kun taas silloin 80-luvulla selkeästi me vielä ajateltiin niitä asioita. Ja ju just kuten sa sanoit, että tota niin, äh, tämä on suhteellisen uusi juttu, mm. niin kyllä se vie kantaväestöltäkin niinku tavallaan aikaa. Op hetkinen, miten on? Miten me pitäisi niinku suhtautua koko asiaan? Miten tämä pitäisi. Ah, suhtautua ja ylipäätänsä hoitaa taas. Siis, yeah. – Todellakin. Siis ilman muuta musta tuntuu, että silloin kun ö, oli ne isot pakolaisaalot, niin ei ehkä, siis jopa ne, jotka niinku, tuki tätä, Refugees Welcome mm. –tyypit, niin ei ehkä niinku, ihan käsittänyt sitä, että kuinka niinku, syvällisestä kansallisesta projektista tässä ikään kuin on kyse ja kuinka yeah. pitkästä. Että niinku, yeah. hey, tänne tulee i uusi ihmisiä, joille tää on ihan outo pestä. Yeah. Kyllä. Tämä on ihan pimeä mestä tämä Suomi jolle monelle niin kuin, maailman ihmiselle. niin, <t> se <Sergei> tulee olemaan aika iso. Suomalaisillekin. Niin, nimenomaan. Siis just näin. Niin, tämä saattaa olla pitkä proggis. Sitä ehkä, sitä vähän vähäteltiin. Mielestäni se on hyvä, koska se, se vähättelee kummankin väestöosan kokemusta siitä, Joo. että kuinka niinku haastavaa tämä voi olla loppujen lopuksi niinku yhteensovittaa erilaisia ihmisiä. Kyllä. Joo. Ja tosiaan, tosiaan eilen, kun, eilen, kun käytiin siellä koululla tutustumassa ekaa päivää, niin mä mietin tätä asiaa, niin kun se, koska se on heille täysin pois. He ei ajattele tämmöisiä niin. että Et tässä nyt taitaa, kun on ollut poliittisesti ja niin kun, vähän tätä vastakkainasettelua just oikeastaan vasemmista, että jopa tuntuu, että niin – Kanta-väestön on ollut vaikeampi puhua näistä asioista kun, kun niin kuin, niin näiden lasten tyylisiä koulussa. Mm. Niin näistä asioista niin kuin päästä, sinne pitäisi jotenkin niin kuin ilman sitä leimautumisen riskiä ja tämmöistä, niin saada olla oikeus niin kuin puhua näistä asioista – niin kuin ns. vastapuolien kanssa ja Joo. löytää se joku, että okei, hei, nyt me ollaan niin kuin molemmat niin kuin yhtä mieltä tästä suuntaa, Tämä voisi mm. olla niin kuin hyvä, hyvä niin kuin keino yrittää, että meillä kaikilla on hyvä olla. Mm. Joo, mm. kyllä, siis se siis on yksi, yksi varmaan tulehtuneimmista aiheista joo. tällä hetkellä, ja se, se, se niin kuin kerää luoks, luoksensa kaikenlaisia niin NS-äärimölyä, jotka sitten saa kaikki NS- järkevät äänet haluamaan vaan mennä puoleen. Joo, joo, pois joo. Ja joo. se on tosi harmi, kyllä. koska tämä on, tässä puhutaan kuitenkin niin kuin ihmisten elämistä ja tota, musta, niin tosi tärkeä aihe. mutta Mut, ettei tämä mene tämmöisiin <laughs> poliittisiksi <laughs> niin spekulaatiksi. Mä kiva vähän kuulla niin, missä sun tarinoita ihan niin kentältä. Tota, Että mitä, mitä, mitä kaikkea sä oot nähnyt siellä? Mitä itse kohtaa, onko sulla aikataulu? Ei, mikä ei, sulle ei, ei. siis äh, meillä on Eskarin, Eskarin kevätjuhlat, loppujuhlat, mutta siihen on vielä monta tuntia aikaa. Okei. Okay. No hei, mulla on tota, mun pitäisikö mennä tonne, kalasatamaan kohta, mutta jutellaan hetki vielä. Joo, Isvallan, joo koska meillä on vielä puhuttu yhtään noista <laughs> ammulanssikeikoista. Sorry. Ei mitään. Ei. Tää oli ihan, ihan mielenkiintoista vaihtaa ajatuksia mm -hmm. tosta, koska tämä on vähän ollut ajat, juttu, mikä, mistä on vaikea jotenkin laittaa, vaikea vähän annostella. Yeah. no anyway. Öm, öm, joku mieleenpainuva keikka öö, hmm. Tuota, Tukholmasta. Joo. Um. Mä aloitin sen, se koko kirjaprojekti lähti tästä keikasta, että toi yksi murhapoltto. Se tapahtui 19, muutama päivä ennen joulua. Niin, niin. Siinä perheäiti, kolme lasta ja vanhemmat perheäiti halusi ottaa eron käsittääkseni ja isä sitten valellisen perheäidin pensalla ja heti tikuperää, kun se nukkuu. Wow. Ja, joo. Ja tota, niin kaksi perheen alaikäistä tyttöä pääsi sieltä karkuun. Poikaa ei löydetty alkuun. Se oli 15-vuotias poika. Poikaa ei löydetty alkuun ja mä, se isä oli siis mun potilas, kun hän oli hengittänyt kaasuja ja näin poispäin. Uh, tota, niin... Alkoi tietyssä vaiheessa niinku jossain vaiheessa puhua vähän sekavia juttuja Minulla tuli semmoinen fiilis, että nyt ei helvetä. Koska meidän alkuun hoidettiin sitä tavallisena tulipalo-onnettomuutena. Mulla tuli semmoinen fiilis, että nyt ei, niinku, niinku fiilis, että nyt ei, nyt ei kaikki stemmaa. Mm. Ja mä hyppäsin autosta pihalle, äh, sanoin poliisien kenttäjohtaja, tai vetäsin hihasta niinku poliis poliisien johtajaa, että mikä, mikä ajatus teillä on, että... että, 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 että mulla oli vähän outo fiilis nyt tästä asiasta. Ja sitten, pikkuhiljaa alkoi selviämään, että se on ollut niin tahallaan sytytetty. Poika ei ollut löydetty, isä epäili, että se on lähtenyt päässyt karkuun sieltä. Sitten se löydettiin se poika myöhemmin kuolleena ja tota, niin, silloin... Ja A, mikä siinä oli se, että se, se poltti sen vaimonsa, se ei ollut millään tavalla kiinnostunut niistä tytöistä, niin ty äh, niinku, mikään ei tuntunut missään. Silloin se alkoi itkeä, kun se kuuli, mä menin takaisin sinne ambulanssiin ja mä sanoin, että sun poika on kuollut. Mm. Silloin se alkoi itkeä. Ja, ja silloin mulla tuli tosi omituinen fiilis, että miten voi olla näin, että sä et ole sun niin mm. muista lapsista kiinnostunut. Muijansa sä poltat tosta noin vaan, mutta kun poika kuolee, mä, mä en voinut käsittää sitä. Ja sitten kun mä vielä tänäkin päivänä mä muistan tosi hyvin, kun mä avasin sen ambulanssin äh, sivuoven muiden viranomaisten kanssa. Ja mä näen ne tytöt, ku, kuinka tota, niin, ne tajusivat, että niiden koko elämä se, oli, se muuttui sinä yönä niin kuin täysin. Äiti kuoli, veli kuoli, isä lähtee murhasta tai sai myöhemmin murhasta niin tuomio. Ja ne oli molemmat alaikäisiä ne tytöt. Niin, ja oh, kyllä mä sen muistan näinkin, mutta varsinkin just silloin jouluaikaa, niin tulee mieleen, niin kuin, että, että mitä niille kuuluu, miten niille menee. Mä en ikinä mm. tuu saamaan tietää, eikä mun tarvikaan, mutta tota, niin, oh, kyllä ne, mä en tuu ikinä unohtaa niitä tyttöjä kyllä, että säälin tosi paljon. Joo. Joo. Mitä... Ö... Mutta oliko tossa niinku, kuinka paljon hoidettavaa tuossa loppujen lopuksi? siinä, siin ei mulle ei. ollut hirveästi. Että isä oli, isä oli tota niin, hengittänyt niitä palokaasuja, mutta ei niin, että olisi niinku, saturaatiosta tai niinku, mitä palovammoja. Että hänhän voi fyysisesti ihan ok. okay. Sitten vaan lähdettiin akuuttiin poliisi sinne tuli niinku tekniset tutkijat mukaan sinne traumahuoneeseen. Ja sen jälkeen, kun hänen terveydentila oli siellä traumahuoneessakin niinku mm. varmistettu, niin sen jälkeen se on ollut putkaa ja vankila, oikeuteen ja vankilaa. Mm. tämä oli se keikka, mistä, minkä mä kirjoitin ekana, ekana siihen kirjaan ja Lähetin sen sitten kustantajalle. On aika normaali, että niin kuin koko käsikirjoitus pitää olla valmis, kun se lähet. Mä lähetin vaan tämän. Ja mun, mä olin vähän asennoitunut silleen, että ei kukaan tule kustantamaan tätä kirjaa. Mä ajattelin, no it, että lähetetään sitten nyt edes yksi keikka, että saa vähän feedbackia niin kirjoitustyylistä ja näin. Niin hämmätti ensimmäinen sähköposti niin vastasi, että me otetaan tämä. Että se niin kuin deadlineille kyllä ja perustajalle Veera niin hatunnosto, että otti aikamoisen riski, mutta mm. tota niin, hyvin se vetelee. Aika suhteellisen Lua. uusi, nuori kustantama ja tekee hyvää tulosta. Joo, tosi mielenkiintoinen kirja. Mun mielestä niin poliisit, palomiehet, niillä on semmoinen niin status, mutta ensihoitajille ei mm. ole ihan vielä sama. Pitäisi nostaa sinne samaan joo, tason. Ja, <laughs> joo, ja sitten tota niin, mulla on semmoinen haave itse asiassa, että nyt mähän kirjoitan jatkoosa, että multa tilattiin jatkoosa ja mä oon siitä nyt 50 prosenttia, että se pitäisi nyt tulla suomeksi tulla ää, tammikuussa pihalle. Mm. Niin näit, näihin kahteen kirjaan perustuva, niin mä kirjoitan myös tässä samaan aikaan synopsista, synopsia, eli, eli joll, se on semmoinen, millä yritetään myydä sitten – tuotantoyhtiöllä niin kuin joko leffaksi tai sarjaksi. Okay. Niin koska mä oon kyllästynyt vähän näihin greenanatomioihin anatomioihin ja näihin, niin tota niin, niin kirjaan perustuva, et olisi nyt kirjan keikko, mutta toki päähenkilöllä sitten vähän muutakin on niinku vähän lapi. No, leffa hmm. mutta niin mä toivon, se olisi niinku semmoinen kirsikkakakun päälle, että jos mä siinä onnistuisin myymään sen, niin, kuin, niin se mä voisin niin kuin, kokea että mä se. olen onnistunut siis näytellä sen? en mä olen liian vanha, <laughs> ei, ei, joku joku komeempi nuorempi. <laughs> <laughs> Okei. Okay. Tota, ikinä no varmasti oot, mutta tota pelastunut kenenkään henkeä. On on, Joo. on. Ja eikä ne aina tarkoita se yksi mikä on missä näkee tosi hyvin mm. että sä pelastit juuri hengen, niin ne ei oo aina välttämättä niin hirveän trauma. Hyvin mm. yksinkertainen yksinkertainen verensokerilasku. Tullaan paikalle, tyyppi on niin tiedät sä, täysin kanttuvei. Sitten otat niin kaikki vitali. Kaikki näyttää ok. Mikä helvetti? Mikä tätä vaimaa? Sitten verensokeri 0,5. Sä on niin tosi lähellä mm. kuolemaa. Uh. Niin, et siinä puhutaan enää minuutista. Ei muuta kuin kanyli sisään ja sokerit tippumaan. Se on muutama minuutti. Viisi minuuttia se on jo, niin kuin tiedät sä, kävelee itse, Siinä näkee, tom, tommosia on tapahtunut niin kuin kymmeniä varmaan. Wow. Että niin kuin, ihan niinkin yksinkertainen se kuin verensokerin lasku. Ja jos et sä, jos sä olisit ollut viisi minuuttia myöhemmin, niin se olisi kuollut. Mm. Niin tota niin, ne on niin semmoisia yksinkertaisimpia. Ker, yksinkertaisimpi. Sitten on toki saanut henkeä tai henkiin niin, henki, niin sydäninfarkti saaneita, jotka on sitten taas kuollut uudestaan. Itse asiassa tulee, sen seuraavan kirjan nimi tulee aika, Heika etsinä vielä kuole. Mulla on lo, aika looginen jatkumo seuraavan kirjan nimeksi. Se mene, meneekö se kustantajan kanssa vielä läpi, niin mä en tiedä, mutta mulla on kuollut ihmisiä useammin kuin kerran okay. sama ihminen oh wow. Ni, niinku, kyydissä. Että tota niin... Mutta että voiko sitä puhua, että on pelastanut hengen, jos on saanut hetkellisesti taas jonkun vähän niin sydämen toimia. Ei, ei mun mielestä. Niin ehkä. Oletko ikinä pelastanut saman ihmisen henkeä kaksi kertaa? En. Okay. <laughs> se, on <osa> aika. <laughs> se on aika huono sekä. <laughs> huono tuuri. <laughs> siis siltä potilaalta. Jep, nimen, <hans> joo, joo, nimenomaan. <hans> Onko sulla mitään semmosia... Mm, äh, sä oot pelastanut hengen ja siinä on ollut niinkun tosi... Äänäs niin Läheltä piti tilanne, että sä oot... jotenkin. Mä, mä, mä yritän vaan niin päästä siihen hetkeen, kun sä oot tilanteessa, missä tiedät, että sulla saattaa olla oikeasti joku minuutti mm. aikaa. Niin, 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 mitä sun päässä tapahtuu silloin? Kyllähän siinä jää kaikki, kaikki vähän pois. Et se, se, niin kaikki muut ylimääräiset ajatukset. Niin on... Jää pois, sä, sä, to, sä, toimi, sä toimit aika niin selkärangasta, vähän niin kuin pyörälaajo. että Se, se tulee selkärangasta, ne tietyt toimenpiteet. Ja sitten jos, sit jos tulee joku huh tai joku tämmöinen fiilis, niin se tulee sitten sen tilanteen jälkeen, kun on luovutettu potilas sinne akuuttia ja näin, niin ne tulee sitten nämä ehkä post-stressireaktiot sitten myöhemmin. Mutta tota niin, Sanoisit sä, että sulla on semmoisia? Koska toi on varmaan aika rankkaa. Uh, mä, sanotaan näin, että mä en voi kieltää ammatin uh, vaikutusta omaa päähän. Joo. Sanotaan näin. Se, että, niinku, että ne vaikuttaisi niinku ihan stressinä päivittäin, niin ei, mutta kyllä mulla on, mulla on jäänyt, Ja kyllä mä ihan rehellisesti on ajatellut nyt niin, että kun tämä jatkoosa valmistuu, uh, tämä oli mun osalta tässä, että mä lopetan, että mä vaihan hommia. Että mulla on sillään onnellinen asema, että mä opiskelin opettajaksi myös tässä ekan kirjan kirjoitusprosessin aikana. Ja sitten on tarjottu töitä pohjoisemmasta, pohjois-ruotsista niin ja näin. Että mitä, ja sitten me laitettiin nyt tässä yksi firmakin pystyyn. kyllä mulla on niin kuin hirveästi, Uh, erilaisia juttuja, mitä mä teen ja mikä niistä sitten, minkä mä niistä valitsen, niin se on vielä, muuten... Oma... tässä oli maikkari vähän aikaa sitten uh, Tukholmassa mukana kuvaamassa yksi meidän yövuoro ja se oli tässä rikospaikkaohjelmassa. No ne sitten laitto sen myös huomenta Suome tai mikä se on nimeltään nykyään, niin Kävi tämän, mä en tiennyt, että se on siellä. Että se tulee aamulla myös. Ja oltiin ennen eskaria, ennen kuin lähdetään eskariin, niin tytön kanssa syömmässä aamupalaa. Ja on telkari taustalla päällä. Ja se näki sen. Ja tota niin, se oli, ei mitään, mutta sitten kun se tulin, hain eskarista ja sanoin, että heit, hei, no että no sun pitää vaihtaa duuni. Se oli selkeästi, hän oli jäänyt mm. miettimään. kun siellä, siellä oli näky, mä vaihdoin sitä kanavaa, mutta siellä oli näkynyt verta siellä ambulanssin ja näin. Että niin jos, jos, mulla on, jos tämä ammatti on vaikuttanut mun päähän, niin, niin se nyt, vielä kestää, mä en ole vielä ihan täysin hullu. Että musta ei ole niin kuin yhteiskunnalle vielä mitään vaaraa, mutta et, jos niin kuin, kasvava lapsi jää niin kuin stressaa että niinku mm. toi iskän täytyy vaihtaa töitä, niin silloin onko tämä sen arvostena? enää? Jep. Et se, asioita on pakko alkaa miettiä. Jaa. Hmm. Seuraava päätös odotellessa. Kiitos Jaa. tosi paljon, että sä oot tullut tänne vieraaksi. Kiitos yksi vielä itse asiassa, ennen kuin sä lopetat sun ensihoitajan uran, niin mun pitää saada kysymys, tai vastaus suuta tähän kysymykseen vielä. Mitä normin ihmisen, ihan perusihminen, joka tallaa tuolla ja kävelee, se on jotenkin vähän hämmästyttävää itse asiassa, kuinka vähän me tiedetään ensihoidosta tällä mm -hmm. niin sivareina, yeah. siviileinä. Ö, ö, niin mikä on semmoinen yksi tai kaksi tärkeitä taitoa, mitä sun mielestä pitäisi mennä oppimaan tai mitä pitäisi opetella? Uh, no se elvytys ja yksi kaksi okay. ja, ja se elvytys siinä menee välillä vähän tunteisiin, tää, kun puhutaan tästä peruselvityksestä, että vielä tänäkin päivänä SPR opettaa tätä puhalluspaineluselvitystä, kun tutkimustulokset näyttää selkeästi sillä puhaltamisella, puha, niin kuin siviilien toimesta, maallikkojen toimesta, sillä puhaltamisella tehdään vain hallaa. Oikeasti? Joo. Ei missään nimessä puhalleta. Kun okay. tulee elvytys, vain painele niin kauan. Ei tarvitse mitään muuta. Painella rintakehää niin kauan kuin ammattiapu tulee paikalle. 112 ja paineluelvytys. Meillä on tilastoja, British Heart Foundation on tehnyt paljon tutkimuksia, on verrattu niitä, joissa on ollut maali, aloitettu maallikkoelvytys. Verrattu niitä sydäninfarkteja, joissa on puhallettu ja painettu ja niitä, joissa on vain painettu. Sekundäärin selviytyminen tarkoittaa suomeksi sitä, että kuinka moni niistä potilaista vielä kävelee omiin jaloin sairaalasta himaa, niin on huomattavasti korkeampi niillä – joita on vain paineltu. Okay. Ja tähän, tähän, tässä on monta tekijä niin tekijää. A, jos pitäisi tos jotain random kundi kadulla alkaa niin puhaltelee, niin no. se si kaikilla meillä tulee. En mäkään halua. Niin se joo, yeah. se, se efekti. Ja sitten B on se, ää, että se on teknisesti hirveän vaikea, jotta siitä olisi joo. Niin mitään hyötyä. Se on aika vaikea. Ja mikä, mikä, mihin ihminen kuolee sydäninfarkti? Siihen, että aivot ei saa happea. Ja mikä kierrättää verta, niinku sitä hapettunutta verta aivoihin? No se on se, ne simuloidut sydämen lyönnit. Eli ongelma ei ole niinkään se on se, että sä otat tauon siitä niin itse tykyttämisestä. Joo, Joo. ja aina, mm. jo, jokainen sekunti, jokainen hetki, kun sä et painele ihmistä, Joo. niin se on pois siitä niin veren kierrättämisestä aivoihin. Joten mm. Mä, saan, mä kirjoitin tästä kirjasta, mutta vielä ei ole SPR ottanut muuhun yhteyttä vihasena, mutta mä sanon taas, älkää uskoko näitä, näitä ensiapukursseja, jossa käsketään niinku puhaltamaan. Okay. Vain 112 ja painelu. Okei. Okay. Jos SPR on jotain tähän vastalauseita, niin laita meille mailia. Joo, joo, okay, okay. Jo. Hyvä, kyllä. <laughs> Öö, kiitos. kiitos. Mä en että toi olisi noin raflaava toi vika vastaus, mutta <laughs> sika jees. Tosi jees. Kiitos, pal kiitos paljon siitä. Kiitos paljon Kari Hautamäki kiitos. vierailusta täällä FutuCastissa öö, ja kaikkea hyvää jatkoon. Ja kaikkea hyvää teille kuuntelijat ja katselijat. Tervetuloa taas ensi kerralla kuuntelemaan FutuCastia. Mä oon Isakrautio. Bye bye.